Cyber Range Federation -projektin perusidea on yhdistää 5 eri EU-maan omat ja toisistaan poikkeavat kyberharjoitteluympäristöt yhdeksi kokonaisuudeksi. Näin kyberharjoittelusta pääsevät osalliseksi nekin EU-maat, joilla ei ole omaa kyberharjoitteluympäristöä. Hyöty on se, että eri maiden erilaiset vahvuudet tulevat yhteiseen käyttöön. Suomella on tämä täysin simuloitu, mallinnettu internetympäristö, missä voidaan sitten suljetussa, turvallisessa ympäristössä mellastaa niin paljon kuin halutaan. Siellä ihan Twitterit, uutistoiminnat, kaikki tämmöiset somepalvelut toimii ja voidaan harjoitella sitä kautta sitä muun muassa somevaikuttamista. Ruotsissa on käytetty paljon aikaa ja vaivaa automatisaatioon ja ehkä ohjelmistorobotiikkaan. Käytännössä osallistujamaat ottavat suojatun yhteyden yhteiseen kyberharjoitteluympäristöön ja käyttävät sen kautta muiden EU-maiden tarjoamia palveluja harjoituksessa ja antavat samalla oman panoksensa toisten käyttöön. Kyse on palvelujen jakamisesta. Se, miten palvelut on rakennettu, pysyy jokaisen maan omana tietona. Esittelytilaisuudessa nähtiin demo kansainvälisestä harjoituksesta. Omista maistaan käsin harjoittelevat ryhmät eivät tyypillisesti tiedä, mitä harjoituksessa tulee tapahtumaan. Ryhmille annetaan mahdollisuus harjoitella, kuten oikeasti he tekisivät. Harjoituksessa hyökkääjä voi niin sanotusti voittaa, mutta silloinkin tarkoituksena on vain näyttää tietyn tyyppisiä uusia hyökkäysmenetelmiä tai tapoja ja oppia niistä. Se on oppikokemus sekin, että me emme kyenneet estämään tietyn tyyppistä hyökkäystä. Projektin jatkosta on jo ajatuksia, eivätkä ne pohjaa pelkästään teknologiaan. Tärkeä jo olemassa oleva voimavara ovat projektin kuluessa yhteen hitsautuneet ihmiset. What we saw in the demo room today is just a teeny, is just the tip of the iceberg of all the people that collaborated to make this happen. And all of these people are now a community. What I got when I started talking about a phase two, what I got from one member state was, well, come on, we spent all this time trying to understand the way we speak and the way we talk and etc. So there will be no point in stopping now. Now we can work together, which was an incredible way to define the value of the project.